Kerran syvällä erämaassa 5 ystävystä päätti järjestää polttarit, jotka olisivat unohtumattomat. Mutta tähän seikkailuun kuului salaisuus, polttarisankarin tehtävät, jotka pysyivät tiukasti piilossa. Sillä tässä erämaassa jokainen päivä oli täynnä arvoituksia ja yllätyksiä. Polttarisankari ei tiennyt, mitä oli edessä. Hyvä sankarimme. Sinun edessäsi avautuu nyt odottamaton seikkailu, joka on jo vienyt sinut pohjoisten taivaankappaleiden alle, Lapin erämaiden halki, aina mystiseen Norbottenin erämaahan asti. Tämä matka on täynnä testejä, haasteita ja yllätyksiä, joiden kautta sinun on määrä kasvaa täyteen potentiaaliisi. Olemme jo kuljettaneet sinut helikopterilla, joka on laskeutunut sydämeen Pohjois-Ruotsin villiin luontoon, missä perustat leirin ja valmistaudut tuleviin koitoksiin. Päivittäiset kalastusretket tarjoavat sinulle mahdollisuuden todistaa taitosi ja vievät sinut lähemmäksi tavoitettasi. Siellä se luetteli länsipaikka, eikä tiedä mitä on luvassa. Hei! Tultiin Tapsan kanssa käymään tässä pikkusen sivummalla, tuolla saattaa taustalla näkyäkin. Jälleen kerran paha aavistamattomana kasaa teltta. No nyt sillä mennäisi kaatua tuo teltta. Mitä Tapsa tuumii? Jos tämä normiteltta aiheuttaa näin paljon vaikeuksia, niin saa nähdä mitä se resunpätkä sitten tuo tullessaan. Että... Kerrotko tästä resunpätkästä vielä pikkusen? No heti kun Ville saa tämän teltan niin pystytettyä, niin hänellä on ollut tapana niin mainostaa, että voi käyttää melkein mitä tahansa resunpätkää, niin esim. Telttaa vaikka. Niin tuolla on sitten hänelle niin hyvin semmoiset alkeelliset materiaalit, mistä tehdä telttaa, että siinä on vissi joku palakangasta ja pari keppiä ja vastaavaa, että saa nähdä. Tultiin Tervon kanssa käymään tässä rannassa. Sä ajattelin, että laitetaan leiri pystyyn ja lähdetään kalastelemaan. Tuossa on aika hyvä paikka heti vieressä leirillä. Me vähän arvelin, että ei ehkä ihan tuommoiset olekaan ne suunnitelmat, että meillä on jotain pikkusen muuta. Meillä on tuolla lasten virveli valmiina sille ja oikeastaan ei se leiripaikka ole ihan noin helpossa silleen. Täällä on vähän kaikennäköistä polttarikivaa keksittyä. Kävin tuossa äsken sanomassa Villelle, että tuolla kävi kala hyppäämässä ja kovasti sillä on kalahimoja, mutta Juholla on ollut muuta mielessä. Joo, ei tiedäkään mitä on tulossa. Tuossa on leiri vielä tulossa kasaan ja sitten kun saadaan kasaan, niin otetaan kaikki vehkeet Villeltä pois. Mulla on semmonen hieno pinkki virvelisetti Villelle odottamassa. Sillä pitää eka saada kala. Sitten kun silloin on saatu kala, ja sitten meillä oli semmonen pikku uistinsetti. Oli vitosen harjuskokoelma. Niin kyllä sillä ainakin harri pitäisi saada. Niin niillä pitää eka saada kala. Sitten kun on niillä saanut kalan, niin sitten saa oman virvelin käyttöön. Ja sitten kun omalla virvelillä saanut kalan, niin sitten saa perhovehkeet käyttöön. Onhan tässä kaikkea muuta kivaa pikkuhaastetta muitakin välissä, mutta katsotaan eka, saadaanko me koskaan sillä pinkillä virvelillä kalaa, ja jos ei, niin jää sitten lyhyä. Mitä mielessä? Joo, kodan pystytystä. Mitä sitten? Sitten kalaan kiinni. Joo, tuolla kävi äsken kävi tuossa niemen nokan takana, niin varmaan harri hyppäämässä, että varmaan tuossakin lompareessa jotakin on. Oliko tuo syvä tuo pää? Ei hoksittu katsoa. Paremmin vielä. Tähän voisi vielä kyllä korjata. Minusta se on kyllä aivan hyvä. Sitten kun on kalat saatu, niin sitten... Niin. Ei muuta kuin kalavehkeitä vain kaivamaan. Tässä oli yksi pikku juttu tähän eka. Tosiaan Ville. No. Tämähän oli sun polttarireissu. En tiedä odotitko sä tätä. Sillä on jotakin tätä. Meillä on Meillä on pistä ensin ihan suosiolla, pistä se pois. Itse asiassa saat laittaa pitää nämä kaikki muutkin tässä ihan näin pois hetki, mutta... Joo. Sulla onkin... Tässä ovat tämä kirja, niin se pääset hyvälle tästä tarinasta. Sinä toimit nyt tämmöisen ryhmän johtajana. Ja sinun Questlogissa on nyt täynnä tehtäviä, mitä sun tää Norbottenin alueella tehdä tämän reissun aikana. Tässä on tietenkin meillä ryhmän jäsenet. Luonnollisesti tänne kirjoitetaan sitten oikeat nimetkin vielä. Sen seikkailet täällä Kuisinen.
Joo, siellä on. Ja tää on tommoset lukijattoman tarina. Lue vaikka ääneen. Sinun hyvä sankarimme. Sinun edessäsi avautuu nyt odottamaton seikkailu, joka on jo vienyt sinut pohjoisten taivaankappaleiden alla Lapin erämainen halki aina mystiseen Norrbottenin erämaahan asti. Tämä matka on täynnä testejä, haasteita ja yllätyksiä, joiden kautta sinun on määrä kasvaa täyteen potentiaaliin. Olemme jo kuljettaneet sinut helikopterilla, joka on laskeutunut sydämeen Pohjois-Ruotsin villiin luontoon, missä perustat leirin ja valmistaudut tuleviin koitoksiin. Päivittäiset kalastusretket tarjoavat sinulle mahdollisuuden todistaa taitosi ja vievät sinut lähemmäs tavoitettasi. Sinulla on mukanasi tämä tehtäväkirja, joka on täynnä koettelevia tehtäviä ja seikkailuja. Tiedä, että tämä ei ole mikä tahansa retki, tämä on sinun polttarit. Ja sinä olet sankari, jonka on määrä selvitä haasteista voittajana. Sinun tavarasi ovat täällä, mutta sinun on ansaittava ne takaisin suorittamalla erilaisia tehtäviä ja haasteita. Ensimmäisenä tehtävänäsi on ottaa käyttöön lasten virveli ja nämä uistimet. Jokainen tehtävä vie sinut lähemmäksi päämäärääsi ja tekee sinusta vahvemman. Tervetuloa matkaan. Antakoon luonto sinulle parhaat lahjansa ja vieköön sinut turvallisesti takaisin kotiin. ja vieköön sinut turvallisesti takaisin kotiin. Tässä on meidän ensimmäinen etappi. Vielä tää hyvä lisäpuoli, että jos sä et tuu saamaan tällä kalaa, niin sieltäkään sä et tuu koko reissulla saamaan kalaa myöskään, mutta myös tähän menee sitten perinne jatkuu, eli tämähän voi mennä Aadalle sitten suoraan perään. Oota, mä kaivan vielä sieltä ne sun Viehet. Siellä on luonnollisesti viehet. Luetko Ville vielä ne palkinnot sieltä tehtävästä? Mitä sieltä sulle oli annettavaa? Joo, elikkä virveli ja yksi pala paperi. Ja ennen kuin mä näytän sulle nää, niin ideahan oli silloin kun mä tilasin ton, niin mä ajattelin, että ostaa kans semmoset niinku jotkut uistimet tai jotain millä sun pitää sitten kalastaa. Niin löytyi semmonen täydellinen setti netistä. Tää maksoi 5 €, siinä ei ollut kuvaa. Siinä luki vaan harjuskokoelma, mikä maksoi 5 €. Mä ajattelin, pakko silloin ainakin Harriin saada, jos se nimi on harjuskokoelma. Mutta siinä, onneksi olkoon. Siitä No valitsemaan. ehkä tää voisi olla. Nythän se on hyvä laittaa testiin, kun tuossa pintoon noit. Ai. Tää on aika haastava tehtävä. Ja totta kai sankarilla täytyy olla myös oma aloituskearinsa. Aloituslakki. Ei saa. Voi seikkailija. Harmaa level 1. Mikä takavarikko tuntuu pahimmalta? No, sanotaanko, että kalja tällä hetkellä. Tavaroita sulle sitä mukaan, jos te haluat tehdä jotakin tehtävää. No niin. Täälläkään olemaan niitä tässä. Oho. Valaaminen. Täytyy järjellä. No on olemassa myös Group Elite-tehtäviä. Ne on luonnollisesti vaikeampia tehtäviä, mitä sulla on edessä. Telttamajoitus, no tämäkin pitää tänään. Erämajan rakentaja. Siitä lue vaikka sitä ääneen sitä. Rakenna mahdollisuus resun pätkistä. Tiivistä näin, mitä? On sullekin olemassa makuupussi. Se voit, jos haluat, niin katsoa. Tai se vois olla. Se on resun pätkä. Ei vittu palannut saate. Onko tää palannut? Kätevä. Tuo ei periaatteessa. Sillä pystyy kyllä nukkumaan. Pystyy. Tässä on sun Sehän teltassa saanut majoittaa. Se saat tuosta taitella itselle majoittaa. Onhan teippiä tuossa tuon verran ja minä annan narua sitten. Se voit vaikka tuohon teltan kylkeen tehdä tuo. Mutta siis mun pitää tuo tehdä. Sinun pitää rakentaa tuo majoitus itselle ensin. Joo. Sitten se voi tulla telttaan mahdollisesti. Se on tarpeeksi hyvä. Niin, jos me hyväksytään se tehtävä suoritetuksi. Tapa 30. Voiko nämä vaiheittaa vai pitääkö kerralla? Ei, no. Tätä voi kerätä, mutta lue se loppuun. Se ei ole vain tappaa. Ja esite saalistakin. Sulla on tälle 30 säästöä. Eikö niitä voisi kerätä vaikka tähän näin? Tästä voit saada juomaa, jos haluat. Mä haluan suoristaa tänne. Karkkikammo. Lue vielä ääneen. No niin, karkkikammo tehtävä. Ruuppi tehtävä. Suloinen maku Suloinen voi maku voi peittää yllättäviä yllätyksiä.
Norrbottenin luonnonantimien joukossa on monia makuelämyksiä, mutta jotkut niistä voi olla yllättäviä ja jopa hieman pelottavia. Onneksi et ole yksin tässä tehtävässä. Voit valita jonkun toisen mukaan karkkiseikkailuun. Tehtävänäsi on syödä pahanmakuisia karkkeja. Jokainen kokemus, olipa se makea, hapan, suolainen tai katkera, on osa Norbottenin seikkailua. Älä pelkää jakaa tätä haastetta. Voit pyytää toverin mukaan. Palkintona saat alkoholijuomaa, joka lämmittää ja maistuu paljon paremmalta kuin karkeat karkit. Villellä on nyt tehtävänä maistella Pertiepotsin joka maan rakeita ja valitsi minut tähän tehtävään käytännössä tukikärsijäksi. Että Villen tehtävänä on arvata karkkien maut ja sillä tavalla sitten tienata itselle olutta. Tämmöstä. Let's Ei muuta go. kuin lähdetään. Valitteko me ensin? Valitte sieltä. Ota mulle samanlainen. No lähdetään vaikka noista hyvän värisestä punaisesta. Avaamaan heti paskaa. Tää arvata se maku. Niin. Joo. Apiokin Mikä se oli? Meni Väärään kurkkuun. Hyvä, minä tuken. Oliko hyvä makuinen karkki? Tää oli kyllä ihan hyvä, ei tässä. Pitäisikö mä jatkaa sillä lailla, että vaikka Ville valitte sieltä sitten, jos sinä valitset vain hyvän makun? Eikö siis mä valittiin eri värisen joka Ota aina eri väri. Mikä toi oli? Minusta tää oli joku... En mä tiedä, aika sokerinen. Ootapas. Minä tiedän minkä makuinen tämä oli, mutta olikohan meillä sama karkki sitten. Katsotaan. Saattaa olla, että tässä on pari aikaa Mansikka. melko saman väristä. Oliko mansikka? Mulla oli kaneeli. Joo. Ei mennyt oikein. Siis Ei ollut mansikka. Ei ole. ei ollut mansikkaa, mutta kaneli oli. Eli Karkki se on. Mä oon saman verran. todennäköisesti. Katsotaan, tää tuo. Ei minä mitään katso. Näytä sitä. Tämä maistuu jängältä, jotakin suo. Tää on oikeesti suo. Jänke. No, kai tuo Sama. hyväksyt. No annetaan tarpeeksi lähellä. Se oli dirt, eli niinku lika tai semmonen. Niinku, joo, mutta joo, se tarpeeksi lähelle Tää annetaan. maistuu oikeesti Joo. niinku suolta olisi mennyt suuhun. Tää on hyvä makuinen. Kiinnostaa kyllä itsekin, miltä ne maistuu. No niin. Otetaanpa sitten nää. Okei, nyt on ilmeisesti jokohan 4. karkki. Kai me kaikkia maistetaan. No en oo kovin pahoja siltä. Ei. Ei ollut pahan makusta. Tää maistuu Sieltä lähempää mausteelta. naamaa. No tää on niinku viherpippuri vai pippuri? No, hyväksytään mustapippuri. Okei. No niin, eli nyt on 2. Nyt sai 2, eli Haluatko siihen kalja kylkeen? haluatko oluen kyllä? Joo, totta kai. Olut. Sitten maistuu, Saavutettu. kaikki maistuu pirkalle vaan jatkossa. Ota pitää syödä suu tietenkin tyhjäksi. Ollaanko me tätä oranssia? Kyllä ei oo. Ei sitä ei olla maistettu. Se on hyvän näköinen. Tää on varmaan joku ihan paska. Se on varmaan. Ja vielä pitää syödä suu tyhjäksi. Joo, luonnollisesti. Otetaan vaikka kaljahukka, sillähän on hyvä huuhtoa. Kaikki edelliset maut suussa. Lippis kyllä ruumaa käy. Ai, Se näyttää aika herkulliselta. ei voi hajustakaan päätellä mitään. Aivan. Mikä Mikä tää on lehmän paska? Tulee ihan suuhun se. No ne. No purkaa. No, Meet tulee syökää. En mä puhu. No puraas. Mikä se voisi olla se maku? Miltä se maistuu? Varmaan joku vitun korva vai? Niin se oli tuo oranssi. Sen maku oli ihan vaan oksennus. No, Ui, oliko se hyvä? tulipa imeillä. Imelä. Niin, mulla tää. Mikähän on? huono, kun Metto tietää etukäteen, niin tavallaan tuolta tulee se... No sitten tämäkin näyttää pahalta, niin otetaan tämä. Otetaanpa semmonen, joo. Tuossa on vissiin Niin, samanlainen, joo. No niin, Monet on kyllä niin saman tyylisiä keskenään. kyllä. Tääkin on varmaan joku paha.
Oliko se pahan maku? Kerkesikö mettovila ottaa? No, mikä se maku oli? Mikä se maku oli? Oliko se hyvä maku? Mitä tää pystyis syömään? Perässä. Mikä se maku oli? Mikä se maku oli? Olikohan se tuttifrutti? Se oli varmaan se tuttifrutti. Hyi helvetti. Mikä se on? Mikä tuo kusi saata? Millä se maistuu? Sä sanoit aiemmin tämä, veikkasit siihen edellisen. Korvavaikko. Jep. Onko varma, että oli korvavaikko? Minun mielestä joo. Joo. Semmonen kellertä. Ei, Kellertä. Oliko oksenus? Keltaisia pisteitä. Se voi olla väräntynyt rotten egg. Minusta se oli kyllä mätä kana. Joo, mätä kananmulla tuolla. okei. Mä luulin, että Ei korvavaikko noin pahalta maista. kuulee turpeappa kokeilla. Oletko laskenut montako olet ottanut? Niin no. Mikä on? Haaleanpunainen, näyttäkääpäs vielä sitä. No niin. Onko se tuo? Joo. Makkara. Makkara. No vois olla, onhan se jos iso on semmonen. Voi olla makkara. No, ei nyt varsinaisesti. Ja onhan tämä. Maistuu ihan makkaran. No, Mato. Eikä ole Kastemato makkara. lukee täällä. Karkeat karkit olivat mielenkiintoinen kokemus. Ilta tästä jatkui kalastustauolla, jonka jälkeen luvassa olisi leirin rakentaminen narusta ja resunpätkistä. Kaloja pintoa aivan älyttömästi. Vähän väliä loiskii siellä täällä ja tuossa kävi tuossa ihan rannan tuntumassa äsken. Aivan mahottomat väreet tuli. Iso kala. Taas! Aivan valtava. Tämä on hyvä kyllä. Hyvässä veessä. Kato lentähän, täällä pitää opetella vaan tekniikka. Tää yhdellä kädellä heittää, niin silloin lentää. Aivan pohjaa myöten tulee tämä. Joo. oliko se yhtään syvempää? Harri. Saatko sä sen? Noin. Harri! Reissu ekat. On se. Saama mies. Millainen se on käyttää? Tämä? Niin. Tää vaatii vähän tämmöstä totuttelua. Tää vähän nopeampaa kelata, kun tää on niin pieni tässä tää puoli. No näytähän miten se lentää. Tää on tämmönen tekniikkalaji, että tuolta. Siellä se. Tapio on jo 2 ottanut. Niin tämä on tämmönen tekniikkalaji, että tällä hetkellä on niinku tämmönen yhden käden virveli vapaa. Tällä pitää heittää niinku yhdellä kädellä. Elikkä tämmönen heittoliike, yhden käden heittoliike ja sehän lähtee niinku näin. Kymmeleen. Eikö nää voita halua sen leikata? Tuo olisi kyllä hyvä. Tästä sais vielä, kun jaksas joku keitto. Norbottenin erämaa tarjoaa suojan niille, jotka osaavat sitä käyttää. Nyt on aika näyttää taitosi, selviytyä luonnon armoilla ja rakentaa oma majasi. Tehtävänä on rakentaa majoitus resunpätkistä, teipistä, narusta, makuupussinpätkästä ja kankaasta. Rakenna majoitus käyttämällä luovuuttasi ja muista, että hyvä leiri on askel hyvään yöuneen erämaassa. Palkintona saat käyttöön telttamajoituksen, joka tarjoaa sinulle suojan ja turvan Norbottenin yöttömässä yössä. Sankarimme yritti rakentaa yösijansa näiden 2 kiven välille.
Mutta hän luopui siitä ideasta ja siirtyi takaisin tänne valmiiden telttojen piiriin. Mutta en nyt tiedä, meneekö se tälläkään hetkellä hirveän hyvin. Mutta hope dies last. Mehän nyt sisälle sinne. On sulla makuupussikin käytettävissä. Kyllähän siitä majapaikka muodostui, että vieläkö sankarimme menee sinne pötkölle. Miten tästä pystyy, kato, tässä on tämmönen malli, että tää pystyy niinku leventämään ja kaventamaan sitä. Tästä näitä naruja. pitkä tai lyhyt. Pitkä ja lyhyt. On kyllä helvetin kätevä. Mutta tuolla ei pysty mitään äkkinäisiä liikkeitä tekemään. Silleen, ootas, minä voin kietoa minkälaisia liikkeitä tekemään. makuupussi. Ottaa tätä makuupussi, niin sulla on vähän lämpimämpi nukkua siitä. Tätä ulos vaan. On niin kovaa jalat suoristunut, että on tullut läpi sieltä pohjaa. No niin, onko nyt lämmin nukkua? Nyt on hyvä. Jätkä nukkuu se ensyö. Oi että. Kyllä sankarimme taas selviytyi yhdestä vastoinkäymisestä. Kyllä kelpaa nukkua yössä tässä. Pikkusen tätä sateen. Miten se suojaa. sinne ulkopuolelle? No niin, toinen päivä alkanut tässä. Aamupalat on syöty. Tosiaan tästä seuraavana kohteena olisi tästä lähteä testaamaan 3 läheistä järveä tämän päivän aikana. Tästä lähijärvestäkin nyt saatiin pari harria, 1 rautu. Ei ehkä ihan hirmuisella syönnillä ole ollut. Lähdetään vähän hakemaan uusia paikkoja tuosta kauempaa. Keli on erittäin kaunis. Toivotaan, että pysyy samanlaisena. Kaikkien yllätykseksi polttarisankari halusi suorittaa tehtävän heti aamutuimaan. Tehtäväksi hän valitsi salaperäisen veden alla tehtävän. Suoritetaan Tai te. Pojat, uimaa. rope questia, eli mennään uimaan. Tämmönen frisbeegolfi heitto tonne puoleen järveen. Mikä tämä amuletin nimi? Tämä on tämmönen onneamuletti. Saa tämmönen Antler. Antler. Parantaa sinun kalasaantimahdollisuuksia ja Antler of tämä Ancient reissu Wisdom. aikana. No niin, joka lähetään. Nyt täällä tulikin vähän vilpaisempi. Joo, tässä Joko tulee ollaanko tässä kylmä. vielä jonkun aikaa? Löydättekö? Molempien pitää koskettaa sitä siellä. Pohjassa. No Ville voi heittää sen vähän syvemmälle vielä. Onko se siellä? Älä kun liukkaa nämä kivet. Äläkä mene päälle. Löytykö se? Hyvä. Käyhän upissa. Juholle, käännä Juhollekin. Otaanko noukikkonen? Tuota se. Käyhän ihan uimassa. No niin. Oi, onko lämmintä? Oo, linnun maito. No, näin. Yes! Jee. Jee. Mission accomplished. No niin. Katsotaan selviytyykö se elossa vielä perin. Niin. Ville. Oliko lämmintä? Oli se aika lämmin. Ei se pahinta. Linnun maito. Ei tuo niin kylmää se ollut. Ei se on siis kylmä. Niin, Että kyllä se niinku huomaa, että se on niinku saman tien aika munatiet. On kaikki lieppi.
kyllä tulla. Tässä olisi 3 eri järviä, missä näkee, että kyllä se on. Onko vaalia? No niin, kalastustehtävä suoritettu ja on hyvästynyt. Taimen, pieni. Taimen kuitenkin. Päästetäänkö me takaisin? Mutta me päästetään. Kirkas. Tästä on tullut ihan hyvin kalaa. Pojat on saanut, Ville on saanut 4 taimenta ja toinen Ville sai just 1 taimenen. Ja ei ole vielä mitään jättitaimenia. Iso on ollut joku 40 senttinen vissiin, mikä oli. Katsotaanpa tuleeko semmoisia isompia taimenia tästä. No niin. Ja se yksi pieni taimi. Se oli muutama kiinni ennen tätä. Kovin on pieniä. Tän äsken palautettua sen toisen järveen, niin heti oli toinen kiinni. Mutta pieniä on. Komia värisiä nämä kyllä on. No niin, nyt ollaan saavuttu tähän Moskajärvelle. Maisemat ovat ihan täydelliset. Lähdetään testaamaan, että olisiko tässä isolla järvellä vähän myös isompaa kalaa. On pikkutaimenia on kyllä saatu tämän päivän aikana reilusti. Tässä on vähän isompiakin sitten jatkeeksi. Lähdetään testaamaan. Tässä oikeastaan näillä syvillä järvillä huomaa sen, että lähdetään tämmöistä isoilla järvillä. No pieni taimi. Joo. Pieni taimi. Ei mikään ihan pieni kuitenkaan. Ei aivan pikkuinen, joo. 30 senttiä. 35. No semmonen 35 joo. No on. Hyväkö heitti, niin samaan tien otti kiinni. Aika pikkunen on, sanotaan, että isompaakin voisi tulla, mutta nopea oli tilanne. No niin, mikä Ville tunnelma? Mikäs tässä? Vähän pieneksi jäi saalis täällä Moskajärvellä. Lähdetään pikkuhiljaa leiriä kohti. Siellä vähän ruokaa alle ja katsotaan, jos me otais vielä rautia illalla.
Tänä sumuisena ja sateisena päivänä polttariretkikunta suunnistaa kohti mystistä, kapeana virtaavaa Sarjasjohkaa. Joo. No niin, ollaan tosiaan täällä muutaman kilometrin päässä olevalla joella ja tämmönen pieni joki. Pieni joki, mikä laskee tuohon Kummajärveen. Sarjasjohka nimeltään. Kummajärvessä ei saa pyytää, niin tultiin tähän sitten kalastamaan. 2 harjaa olen nostanut tästä. Ei ollut vaan kameraa vielä, nyt laitan kameran. Tämä on jo ihan hyvän kokoinen, joo. Nelikymppinen tasan. 40 tasan. Joo. Ja tää Sarjasjohka, tää on ihan tänne kalat. Mikäli joku haluaa tänne tulla, niin ja mä sanon, että syömäkalat on ainakin varmat. Kalatussa. Oho, tää lähtikö ohoja? Mikä onko ne taimen vai?
Vaatteet märkinä Kööri palasi takaisin leirille. Sarjas Johka ei jättänyt tälläkään kertaa ilman ruokakaloja. Tosin ruokakalat olivat jo omastakin takaa, nimittäin säilykkeenä. Polttarisankarin pelätyin tehtävä, Surströmming-testi, olisi edessä. Tämä suolattu ja käynyt silakka on Ruotsin kuuluisin ja ehkä pelätyin herkku. Tehtävänä on maistaa yksi suolainen silak, koska hiukoo niin pirust. No nyt. Siinä on oikein turvannut purkki ja nyt eletään elokuuta 23, niin siinä on helmikuu 22, että 1,5 vuotta vanhaa vielä. Kyllä meillä on hauskaa tiedossa. No niin, seuraavana on reissun toinen elitekuesti, Surströmming-testi. Polttarisankari sanoo, että ei ole vielä päässyt Surströmmingia maistamaan. Haistelu on parin kertaa, joten pitää se yksi file nyt maistaakin. Ja sitä, ainahan sanotaan, että aina pitää vähän sen maistaa. Näinhän sitä aina lapsenakin sanottiin. No niin, ootteko te valmiita? Muuta kuin anna mennä vaan. Mikä se järjestys? Purkkia Se tästä auki. näin. Mukavasti kuohahti. No niin, vähän purkki pois sitä pussista. Juho puhelin nyt aika tuli. Otetaan siis. Nestettä tulee. Hymäkkä tuoksu. Ja kaikki pistaa se yhtä aikaa sitten. Kaikki laittaa se yhtä aikaa. Otetaan käsissäkin, onpa mukaan. Vittu, Tervo on meidän teltas. Mä luulen, että se ei kuitenkaan tänne asti haistaa. Tulkaapa haistamaan täältä. Käykääpä haistamassa. Enkä tuonne tuuleen alapuolelle. Käykääpä haistamassa, haisee. No niin, nyt näkyy fileet täällä, pojat. Onko Ei ne muuta kuin- määnneet? Ei kyllä mä tiedä mitään. No niin, pojat, fileitä hakemaan. Vähän kyllä hirvittää. Tapio vähässä ja kato sinne GoProhon samalla. Ei vaan samaan aikaan meidän piti ottaa. No niin. Seuraava potilas. No niin. Ota se. Sano, koska voi purassa on tästä. No niin, oottakaa pojat näkemään tämä herkun. No No luketaan niin, nyt on vähän. herkku käsissä. No niin. Tulkaappa tästä. No pakko. No niin, pojat. Onko valmista? Lähtee kolmannella. Ei pysty. Kolmannella lähtee. Tää on koko vaska vai? Ei kokonaanko purassa? Puraset siinä. 1, 2, 3. Annapa mäkin otan palaa. Siitä lähti. Sama, nyt. Joo, kyllä tuo riittää. Tää vielä toinen. Mitä, eikö haluta lisää? Täällä on vielä pari filettä, pois. Jos Juhokin ottaa toisen, niin tänne. Saatana. Vedo. Täällä on pari filettä vielä, pois. Maistuu kyllä aivan helvetin suolaiselta. Ei se ole niin paha kuin mitä toi haju on. Mä kyllä oletin, että Aivan suolasta. Maku. Tosi suolasta. Mä kyllä oletin, että olisi ollut vielä paha. Niin mäkin No oletin, mäkin että oletin. siis toi haju oli ihan hirveä, mutta mä oletin, että se maku olisi ollut pahempi. Joo. Ei ollenkaan pikkuinen totta. Ei muuta kuin näkkärin päälle, pojat vaan kuivattaa paperille, ei muuta kuin näkkärin. Pakataanko mennään vaan helvettiin? Miltä se maistuu se suusta?